Huomenta. Tänään se alkaa, nimittäin Tanssii tähtien kanssa. Tänään on ensimmäinen live, jolloin mä pääsen näyttämään tanssitaitoni suurelle kansalle. Mä olisin tänään saanut nukkua 9 asti, mutta kello on 7. En pystynyt vaan nukkua enempää. Mutta nyt voi ottaa tosi rauhassa tämän aamun ja valmistautua lähtöön ja sit mennäänkin jo studioille. Ja halusin ehdottomasti ottaa teidät tähän päivään mukaan. Te toivoitte myös sitä tosi paljon, joten tämä on nyt tällainen live my day. Ihana keli ulkona. Mulla oli niin paljon aikaa, että mä päätin tulla aamukävelylle haukkaamaan vähän happea ja kokoamaan ajatuksia ennen todella jännittävää päivää. Tää tulee olemaan varmaan mun tähänastisen elämän jännittävin päivä. Todella hektinen sellainen, todella paljon kaikkea uutta ja erilaista, mihin mä en ole ennen tottunut. Live TV on muutenkin jo ajatuksena todella kuumottava. Mut mun fiilis tällä hetkellä on aika rauhallinen, aika levollinen. Mä ihmettelen sitä aika paljon, koska vielä pari viikkoa sitten mulla tuli maha kipeäksi, jos mä ajattelinkin tätä ekaa liveä. Mut nyt mä vaan odotan innolla, että mä pääsen tanssimaan. Mä aion antaa tanssin viedä, mä aion nauttia, elää hetkessä ja katsotaan, mitä tästä päivästä tulee. Oudointa tässä uudessa TTK-rytmissä on ehkä se, että yleensä sunnuntai on sellainen ihana rauhallinen lepopäivä, kun vaan maataan sohvalla ja katsotaan telkkaria. Mutta nyt se onkin se kaikista tärkein päivä, jolloin pitää olla kaikista eniten skarppina ja valmiudessa loistamaan lavalla. Joten mun täytyy jotenkin nyt kääntää mun vanha rytmi nyt tällaiseen uuteen ja olla sunnuntaisin niin kuin helkkarin liekeissä. Mä näytän teille, mitä mä pakkaan mukaan tonne live-päivään. Mä lainaan Tomakselta tällaista isompaa kassia, niin täältä löytyy hyvin kamppeet. Ehkä tärkeimpänä tanssikengät. Tänään vakiokenkä, koska ensimmäinen tanssi on hidas englantilainen valssi, joten vakiokengät lähtee messiin. Nämä on ehkä se tärkein juttu itse asiassa nyt muistaa niin kuin itse pakata, joten laitetaan ne ihan ekana. Sitten mulla on juomapullo, tällaisia nilkkasukkia. Nämä mä laitan, meillä on nyt treenit heti alkuun, kameratreeni. Ja silloin jo esiintymisosu vielä päällä, vaan vedetään treenivaatteissa, niin mä laitan aina tällaiset nilkkasukat sitten ton kengän kanssa. Sitten mulla on tällainen kuminauha, jota mä käytän lämpäykseen. Sillä saa tosi hyvin jalat auki ja myöskin venyteltyä. Sitten täällä on rakkolastereita erittäin paljon. Tää on ehkä vähän liioittelua, varsinkin kun mun jalat on jo tottunut noihin kenkiin. Mutta just in case, otetaan messiin. Sitten mulla on tällaista, tää on vähän erikoinen nimi, Perskindol. Active spray lihaksille ja nivelille. Tää on semmoista ihanaa viilentävää spreitä, mitä mä yleensä laitan treenin jälkeen jalkoihin, suihkutan, niin tätä laitan varmaan sitten heti liven jälkeen jalkoihin, niin jalat saa lähteä palautumaan. Sitten mulla on tennispallo. Tällä mä avaan päkiät ja lämmittelen päkiät ennen treeniä ja ennen tanssia. Tää on erittäin hyvä. Ja sitten hiusharja, purkkaa. Sitten mä otan vähän lämmintä vaatetta myöskin, koska aika paljon odottelua on luvassa tänään. Koska meillä on treenit alkuun, sitten tulee jo meikki, hiukset ja asu päälle. Ja sitten odotellaan muutama tunti ennen kuin sitten vedetään kenraali. Sitten yksi erittäin tärkeä on villasukat. Koska odotellaan esiintymisasussa, niin ne mukavasti lämmittää. Ja sitten mä otan vielä treenipaidan. Mut tässä on aika lailla kaikki. Esiintymisasu on siellä. Hiukset, meikit tulee sieltä. Joten tässä tärkeimmät. Nyt voidaankin lähteä sitten kohti TTK-studioa. Studiolla ollaan. Tässä on meidän pukkari. Samanlaiset kaapit kuin treeniksellä. Mä alan tässä pikkuhiljaa lämpäämään ja sitten on kameratreeni, joka tarkoittaa sitä, että vedetään ihan tuolla tanssiparketilla noin 3 kertaa meidän tanssi läpi treenivaatteissa. Kamerat kuvaa sen, kuin se olisi se live.
Ja sitten me saadaan nähdä se vielä sieltä screeniltä, että miltä kaikki ilmeet ja liikkeet ja kuvakulmat ja kaikki näyttää. Mutta on hyvä tällainen harjoitus tähän alkuun tälle päivälle, niin nähdään, että miten se tanssi rupeaa tänään kulkemaan. Täällä ollaan kuulkaas jo täydessä tällingissä. Meikki on valmis, hiukset on valmis. Tehtiin tällainen ihana sileä, suora tukka. Näyttää superhyvältä. Ja sit mulla on itse asiassa asukin jo täällä. Mut mä en halua sitä vielä paljastaa. Nyt me pidetään yksi Insta-live. Jutustellaan teidän kanssa. Ja sitten vajaan tunnin päästä on jo kenraali. Jolloin vedetään taas koko lähetys läpi. Ja silloin tuomarit on jo paikoillaan katsomassa meidän esityksiä. Joten se on aika jännä. Mutta toivotaan, että menee hyvin. Nyt me vedettiin kenraali. Se on melkein jännempi paikka. No kun mustakin tuntuu, että mulla on ihan semmoinen olo, että no nyt se on vedetty sitten, että lähdetäänkö kotiin. Koska yleisönä meillä on siellä vaan siis tuomarit. Eli siis aika kuumottava. Ne tuijottaa tarkalle, että mitä nämä tyypit täällä heiluu tällä parketilla. Niin se on aika kuumottava. Jep. Ja meni siis hyvin. Mulla jäi niinku ihan silleen varmaan olla, niinku, tavallaan ei tullut mitään sellaista mukaa, mutta sitten kuitenkin... Mutta sitten kuitenkin nyt pitää sitten... Voimaa. Vaikka siis on herkkä biisi, niin voimaa pitää saada vähän sen tekemiseen. Mutta olemus ja semmoinen atmosfääri saatiin kyllä jo. Musta tuntuu, että oli nyt niinku ehkä parhaat semmoiset ilmeet ja ilmaisut. Joo, tunnelma oli kyllä. Joo. Mut nyt sitten vaan tsempataan vielä tuohon varsinaiseen vetoon, minkä teki sitten. Ootte jo nähneet. Kyllä, jolla yritetään hurmata teidät. Number three, lucky number three. Se on kuulkaa showtime. Yleisö on nyt tullut sisään ja niitä tuolla lämpätään. Mekin täällä lämpätään ja kohta me mennään tonne, kun parit esitellään. Ja sitten me number three valssit tulille. Eikö se näin oo, Touko? Onko tämä se YouTube? Tämä on se YouTube. Onko tuolla ne 400 000 ihmistä? Tuolla. Tuolla? Siellä. Siellä on se YouTube. Kyllä. Hei internet. Ensimmäinen tanssi vedetty! We made it. Hei. Monta pistettä me saatiin? En mä et me muista saatiin jotakin. Kutonen, vitonen ja kutonen. Eli ota. 17. Which is good. Siis oikeesti, koska mä odotin, että tulisi yli jotain kolmosta. Koska tää on eka tanssi ja ei voi osata vielä niin hyvin. Niin ne oli ihan huippupisteet. Mä en olisi voinut uskoa, että tulisi tollaset. Ylitti odotukset. Ja tanssi oli ihanaa. Jännitys ei mennyt niin kuin liian suureksi. Niin, se ei mennyt yli, joten pystyi nauttimaan. Ja yleisökin hurras. Yleisö hurras ja keränne hikoili. Ajatelkaa, noin pehmeässä ja hitaasta, niin se voi tulla, niin. Eikö tuolla studiossa oikeasti aivan törkeä. Hän hikoili kyllä. Sunkin puolesta, herrasmies. Putoukset valuivat, mutta tuolla on oikeasti varmaan yli 30 astetta tuolla studiossa. Kyllä. Mutta nyt karkkia syödään niin pirusti. Hyvä Maisa. Jee! Kotona ollaan ja täällä katsotaan TTK:ta uusintana. Katoin jopa mun tanssin. Eikä mä ajattelin, että en mä ehkä viitti katsoa sitä, mutta se oli hyvä. Mä oon tyytyväinen. Ja täällä on Marjut ja äiti ja iskä ja Tomas. Mä sain kutsua 4 vierasta. Oikeesti sais vaan 2 vierasta, mutta Marko antoi sen 2 vieraspaikkaa mulle, niin mä sain 4 vierasta, mikä oli ihanaa ja tosi tärkeä juttu mulle, varsinkin tässä ekassa livessä. Ja äiti tuolla vääntää iltapalaa ja nyt päästään syömään ja nukkumaan äkkiä, koska huomenna kuulkaas kello 7.45 alkaa meidän seuraavan tanssin treenit. Et näin. Mut kiitos paljon, että katsoitte tämän videon ja me nähdään ensi videossa. Kiitos tosi paljon teidän kaikista tsemppiviesteistä. Means a lot. Moi!